Me Euromasterilla etsimme jatkuvasti hyviä tyyppejä tiimiimme. Meillä Euromasterilla on paljon erilaisia työtehtäviä, raskaan kaluston asentajia, henkilöautopuolen asentajia, autohuollon asentajia sekä asiakaspalvelutehtäviin myynnin puolelle. Lähtökohtaisesti meillä pärjää henkilö, jolla on kiinnostusta autoalaa kohtaa, työtä pelkäämätön asenne ja olet oppimishaluinen tiimipelaaja. Euromaster tarjoaa viihtyisen työympäristön ja täällä on mukavia ihmisiä, joiden kanssa on kiva tehdä töitä. Ennen kaikkea pidämme huolta, että meillä on turvallista työskennellä. Reippaalla työnteolla ja oikeanlaisella asenteella sulla on hyvät etenemismahdollisuudet urallasi meillä. Mun mielestä meille kannattaa hakea ainakin siksi, että meillä on hyvät työajat ja viikonloput ovat pääsääntöisesti vapaat. Ja sitten meillä on paljon hyviä ison talon etuja. Laita meille hakemus tulee.